parhaimpia Red Bulleja, mitä on ikinä juonut. Ja sitä on 3 harvinaista Red Bullia, mitä sä todellakaan löydä Suomesta. Ensimmäiseksi uhriksi valikoitu musta herukka, mustikka Red Bull. Lähdetäänpä maistamaan. Tää haisee mun mielestä jollekin karkille. Kaadetaan lasiin, niin nähdään aina, millainen ulkonäkö näissä on. Eli tän näköistä tavaraa, tämmöstä violettia. Maku ratkaisee, niin lähdetäänpä maistamaan. Itse asiassa aika hyvä maku. Aika semimakee, maistuu aika lailla jollekin karkille. Toisena meillä on omena rypäle Red Bull testissä. Kaikki nämä on itse asiassa sokerittomia. Haju. Tällä kertaa kirpeä hajunen Red Bulli. Mites ulkonäkö sitten? Tää näyttää aika lailla jollekin vissyvedelle. Jälleen kerran se maku ratkaisee, niin lähdetäänpä maistamaan. Aika niin kuin mitään sanomaton juoma meillä kyseessä. Ihan ok juoma, mutta en mä kyllä ehkä uudestaan ostaisi tätä. Kolmas ja viimeinen Red Bull on itse asiassa harvinaisin. Tätä saa pelkästään 7-Eleveneistä. Ja makuna meillä tässä on greippi ja ananas. Oikeastaan tarkemmin kun tätä tölkkiä katsoo, niin näyttää enemmän verikreipiltä kuin normikreipiltä, mutta maistetaan. Tuoksu on aika hedelmäinen ja vähän tommonen eksoottinenkin jopa. Katsotaanpa miltä tää näyttää. Ja maku ratkaisee. Oi. Väitän, että on parhaimpia Red Bulleja, mitä on ikinä juonut. Ihan törkeä hyvä. Kommentoi, jos sä oot maistanut jotakin näistä Red Bulleista ja mikä sun mielestä oli parhain.